Kas tervehdys ja tervetuloa tänne Fillaripäiväkirja Fillarikellariin. Tänään ollaankin pikkasen erilaisen videon kimpussa. En ole ikinä aikaisemmin tehnyt tämmöistä videoa. Tänään unboxataan pikkusempi laatikko. Ja vuorossa siis olisi uusi drooni. DJIn Mini 4 Pro. Droneilla on tullut lenneltyä jo vuosia. Mun hommat alkoi tästä. Tämmöisellä pienellä kaverilla lennellessä. Ja tää on DJIn Spark. Niin. Katsotaan vähän tällä videolla myös sitä, miten nämä droneet on ainakin ulkonäöllisesti muuttunut. Tää oli luottokapistus vuosia. Ja tää drone on mut johdattanut aikamoisiin seikkailuihin. Ehkä paras kommellus tämän dronen kanssa on se, se oli gravel-retki, minkä mä tein Karkkilasta Fiskarsiin ja sitten paluumatkalla pysähdyin tuolla Mustionlinnan tienoilla ja olin siinä yhden yön. Ja sitten ajattelin vielä, että seuraavana aamuna pikkasen kuvailen videoa ja siinä sitten lenteli Mustionlinnan tiluksi ympärillä ja vähän tutkiskelin paikkoja ja yhtäkkiä niin kun toi menettää yhteyden ohjain. Silloin oli tämmöinen ohjain, että mihin laitettiin kännykkä kiinni. Näin. Nyt piti piuhalla sitten yhdistää tähän ohjaimeen ja jostain syystä niin se menetti yhteyden sitten puhelimeen. Ja sammutin ohjaimen, puhelimen ja laitoin ne uudestaan kiinni, mutta se ei ottanut enää yhteyttä siihen droneen. Mutta onneksi näissä on semmoinen taikuus näissä, että nämä palaa sitten niin kuin lähtöpaikkaansa, sit kun akku alkaa tyhjenemään ja näin teki tämäkin. Mutta pikkuinen häiriö tuli siihenkin, koska se laskeutuu noin 40-50 metrin päähän rannasta järven päälle. Sitten mä katsoin vaan, kun se drone lentää siellä korkealla ja alkaa laskeutumaan. Ja mä että no niin, on niin kuin 4 päivää tehty retkeä ja droneissa on yksi ainut muistikortti, minkä mä oon sinne sisään lyönyt ja sinne ne nyt menee järven pohjaan. Mutta jostain syystä, kun se laskeutui, niin se jäi siihen noin 3 metrin korkeuteen siitä järven pinnasta niin kuin hoveroimaan. Ja kesä kun oli, niin mitäs muutakaan ukko tekee, kun äkkiä vaan vaatteet pois niskasta ja uimaan sinne drone alle. Ehdin hyvin uimaan siinä ja vähän aikaa niin siinä leputella käsiä. Ja sitten kun akun varaus tarpeeksi laski tosta noin, niin se alkoi pikkuhiljaa laskeutumaan sieltä. Ja sit mä otin vaan toisella kädellä kopin dronesta ja uiskentelin rantaa. Niin oli ainakin kuvat pelastettu. Mutta se tästä dronesta. Katsotaan sitten vähän tossa, kunhan saadaan paketti auki. Niin miten nämä muuten eroavat, ainakin ulkonäöllisesti toisistaan. Mainio kapistus siis oli tämäkin, Sparkki, nimensä veron. Mutta pitemmittä puheitta. Katsotaan, mitä tämä paketti on syönyt. Eli tämä video on tehty yhteistyössä Boston.fin kanssa. Boston on Pohjoismaiden suurin droonien jakelija. Niin kaupallisten kuin sitten kulutuskäyttöön tarkoitettujen dronien. Menikö se oikein? Yes. Ja mä sain sieltä tämän paketin. DJIn Mini 4 Pro. Eli Flymore Combo on kyseessä. Tämä on ultralight kapistus. Tämä painaa vaan tämä drone 249 grammaa. Ja tämä Flymore Combo pitää sisällään itse ton droneen. Ja sitten 3 akkua yhteensä ja sitten tuon RC2-ohjaimen. Ja se onkin hieno ohjain tää. Mutta aletaan lyömään pakettia auki. Ja sieltähän paljastuu
tutun näköinen laukku. Olkalaukku, missä on edessä tasku, joka on aivan tyhjä. Siellä voi säilyttää sitten vaikka varapropelleita tai jotain muuta semmoista, litteitä ja pientä. Ja sitten täällä itse päälokerosta paljastuu tuolta päällitaskista vähän varapropelleja. Sitten siellä on manuaali, tommonen latausjotto uspilla ja ilman. Ruuvimeisseli. Ohjain. Pari vara-akkua ja latauskotelo. Ja sitten itse toi drone. Ja katsotaan nyt sitten pikkasen vielä lähempää, että miltä nämä kaikki näyttää. Ai, on aika smoothin tuntoinen kauko-ohjain. Tässä on erikseen antennit, mitkä taitetaan tästä päältä vaan pystyy, niin sit saa tuohon droneen paremman yhteyden. Ja uskomaton etäisyys, mitä tuolla pystyisi lentämään, 20 kilometriä. Itse aina kun lentää, niin mä pyrin silleen, että mä näen sen. Toki noin pien drone välillä hukkuu, mutta mä en varmaan ole itse ikinä 2 kilometriä kauemmaksi lentänyt. Että en tiedä, mitä niin isolla etäisyydellä tekee. No, toki jos sä pystyt 20 kilometriä lentämään, niin sä voit olla aivan 100 varma, että sä 2 kilometrin päähän pystyt lentämään ilman mitään ongelmia. Se on aina varma yhteys niin kuin ohjaimesta droneen. On laadukkaan oloinen kapistus sormissa toi. Ja sitten on tää lataustelakka. Ja täältä löytyy 2 patteria. Jossa on sitten akkujen varaustila ilmaisin tuolla. Onko näissä mitään potkua nyt? Ei taida olla. Pitää sitten ensimmäiseksi laittaa lataukseen. Ja semmoinen huomio, että nämä akut kannattaa ladata saman tien, kun paketin saat. Ja vasta sen jälkeen kokeilla niin kuin yhdistää drone ja säädin toisiinsa. Ja sitten tää itse herkku. Ai. On kyllä komea paketti. Mulla aikaisempi drone oli 3. Ja tää heti niin kun paketista otettua niin näyttää erilaiselta. Tässä on paljon niin kuin parempi tää kameran suojus. Kuinka helposti se menee paikkaansa. Tämän vanhan dronen kanssa se oli jotenkin, se aina kimpoili siitä irti ja se oli tosi vaikea saada paikkaansa. Ja sen lisäksi tässä on tämmönen lisäsilikoonituki. Miten tää lähtee pois tuolta? Lähteekö? Lähtee pelkällä tuommoisella nepparilla. Aukastaan tuolta. Niin se suojaa näitä propelleita ja aisoja, pitää tämän paketin hyvin kasassa. Oikein hyvä lisävaruste siihen. Hop, väärinpäin. Tuolta ensiksi. Noin. Ja miksi tässä on vain 2 akkua on sen takia, että täällä on dronessa sitten 1 akku kiinni. Eli 3 patteria yhteensä tässä Flymore-kompussa. Ai. Odotan tämän droneen käyttökokemuksia itse todella paljon. Mikä tässä on
erilaista myöskin siihen aikaisempaan versioon on se, niin tässä on 360-asteinen ympäristöhavainnointisysteemi. Vanhassa droneissa oli vain edessä ja takana ja tietenkin pohjassa, mutta täällä on silmät täällä sivussa. Niin tämä havaitsee myös sivusta tulevat esteet. Tämä on parasta niin kuin tämmöiselle bikepackin retkeilijälle. 250 grammaa painava drone kaikilla herkuilla. Kattokaa kaikki ne kuvaspeksit ja hässäkät tuolta videon kuvauksessa olevista linkeistä. Mä en ala niitä tässä teille kertomaan, ne löytyy sitten sieltä. Mut huippu, kapistus, ihan robotti, aivan varmasti. Yes. Yksi semmonen vähän erikoinen juttu on näissä uusimmissa droneissa ollut, että miksi täällä on tää ruuvimeisseli. On se, että nämä niin kuin propellit on pienillä ruuveilla kiinni. Ja ne vaihdetaan sitten ruuvimeisseliavustuksella. Aikaisemmissa versioissa ne on ollut semmoisia kierrettäviä siihen. Ja ne on ollut tosi näppäriä, että en osaa sanoa, miksi ollaan päädytty niin kuin tämmöiseen systeemiin. Mutta hyvä asia on se, jos en väärin muista. Katsotaan varmuuden vuoksi yhdestä propellipussista. Kyllä, täältä propellipussista löytyy myös sitten vararuuvit. Koska nämä on pieniä, niin kannattaa olla aika varovainen. Varsinkin jos tuolla maastossa joudut alkaa niin kuin uusia propelleita vaihtamaan, että ei ruuvit huku. Voisihan ne olla vähän kirkkaamman värisiä, vaikka oransseja, niin kuin tuolla siiven päissä olevat jäljet. Niin sitten ne ehkä näkyisi sieltä hietikosta, kun ne sinne saattaa tippua. Mutta hyvä asia siis, että propelleiden mukana tulee myös vararuuvit. Joten siinä se herkku. Jes. Hieman on muutosta tapahtunut droneissa viimeisen 10 vuoden ajalta. Niin muotokielessä kuin toiminnallisuudeltaan. Eikä kokokaan ole hirveästi joutunut kasvamaan. Ja kevyemmäksi on vaan mennyt. Tästä se kuulkaa sitten lähtee taas seuraavan kauden fillaripäiväkirjavideoiden tekeminen. Astetta paremmalla kalustolla. Joten nappahan kuule kanava seurantaa, jos et ole vielä niin tehnyt. Ja muista kaikki muutkin fillaripäiväkirjan kanavat. Niin Facet, Instat kuin TikTokitkin. Yes. Mä alan raaputteleen tätä kuntoon, ottaan teippejä irti täältä ja lataamaan akkuja ja yhdistämään sitten säätimen ja dronen keskenään. Ja jos sillä uskaltaisi vielä jo tässä talven mittaan ensilentoja tehdä. Vähän käydä testailemassa. En varmaan malta odottaa kesään asti. Hei, kiitos Boston ja kiitos teille kaikille. Jatketaan juttuja seuraavalla videolla. Se on moro.